morning. Nyt nakketak 07.06. My early 2026. Ullorpatsuut sakkertuun depressionerni killunga. Kiisamit aqqikkama. Ulluinnuut YouTube-videoangalarmiorlutini. Suliartittama ullaiksererlia. Kiintigitsareerlia. Akersangerlinga. Suliartussamak. Godmorgen. Aportavannerpu. Takkama sisimiut sidaat silarluk sidaita silarput silarlu qannerlini kannikui portaqqaippoq naloorma malinnaarnissu immakam takitilaarakku ups qannerpoq masakuyulluni naasuutingaakikkamumnikippu kusana kuungasingitsin pisiaga yes Kayong nasa ipusyulang kiyas ya adarasli kiyanya asli nabigyan beras Hello. Nakita kuraro na tinnaksisamit. So nga ma. Una nga ang video rin ngiri. Asakin ihin na. Man. Nayaktis sa mga kuyok kung isang yung nitumi. Isit. Usok. Ora picca. Sira. YouTube isingin lauttaa Tänni nilsinnim atsilik. Isingin lauttaa itsingit. Berinnaffiin sangapput. Kikkimit YouTuberippat nuenners isingin naarnaqarsannaasut. Kommentaaran pallittaritsin. Ullumik videoiliarnaatsinngumaniarpaspa. Kiinnim ikkititsaaq. Ullakumorneeroittuara. Affinamarlumulassa itsa. Matchinnaa weekendsin takinerasum videolerting. Silarsinnammaamnikippiinginnam. Silarsikkan. Siassaran. Siassa maqammasinartilu. Kitsen suujatarpu. Ja.
Ukun misidisi. Illan saatila. Unnoitrai majo. Innartalt. Minna timsila. Petaanikkin videoliaadut ilingitsek. Sunnaap akkotili. Kuunauttasmi. Hei. Yeah. Massa. Nengin not uko not tadi. Hey. Hey. Nangin siya. Kedi suuna ya. Gawin. Ano saatte parit. Kisi ipinengin no. Iki. Tumorsek ipoyo. Kiin kumasin. Asak sa. Katinga ukoppassap. Ari Jesus tinai. Marini. Karin mas ani. Ayo. Usumet tidak diaksik. Sapat. Kiambipi. Kiawa takpo. Sisimi upan na Ariana wata. Ja. Ako pesarsin. At nga sa now. At agin na kanila kasi. Kimbio. Ja. Amo pirang kay menay. Kakikitsik nito. Utsos. Kakikitsik masla. Sinisirup. Ay kienyak. Samo na tatsi. Basta mitsulit sa kanya. Tatsi mo piskata. Yung kanya na. Kunak ko yung ating inos. Ay no. Taman yung sila Ariana James. Tumakay ko. Wow, asan na po itong makasok. Tunyok. Ay? Tunyok. Bicara. No. Nah, tikam itu kas. Oke dia shake. Hi, luksus. Dari mana tinggikan ya kumik? Mantap. Terima kasih. Nằm coi, nằm bớt rồi. Kia nằm đấy.
Gila. Aku cepet. Mình không cho con. No. Ano pa? No, ambil sumber. Si Himi tumakkanik ulit kato. En mot kummus. Jangan tumbuk. Ano yang tumbuk? Kucing kuyak kesini tumbuk teko. Kakket. Akin nga nikket. Issa kaffeli on niya että tummakke. Teri taffin mukaan niya että tummakke. Taffin mukaan niya että tummakke. Aliena on tappok. Ei kusana. Eikä vaan jahtaa kuja. En mä imarissa. Kunnon. Kutuin naa. Tässä miuna sisimiu. Sisok. Hei. Suna. Sieltä nämä tisut sinne on anoja. Kienga. Suja täällä. Så kunna suokti paudepa. Se kaffi dietti on mahdollista. Appelsiinippu on rakattanut. Appelsiinippu on rakattanut. Kuokin mittäkin ajettiin. Avennaan niillä mitään. Kakkasyytsuli aputana saaput. Tässä syrisi kiivä. Nyt tää kiittoo ytsuakka. Mennä issa kahvikkusena. Mennä issa kahvikkusena. Kannat issa kahvia kantamaan niissä noin. Tässä on kaikki jattavaa saappa. Hei. Bisa mo yung sida niin. Ja. Pagkatsiminen. Ay sakka tää kiahoitsoa jo. Main. Surin kieppu. Siitä on massin. Tässä saakkusen näpykkängit. Issa kaffi iri on näätsingiva. Kusana. Asin naa akkusanna sul tamam aputas mappasin itsoos. YouTube video
luulen, että kun se on Suomen. Suomen pinnitsaa, että makassa kattitsiin. Siis meitä on Ariana Tsuun. Iya. Ariana oitto. Iya. Kita mikro avinnaisuus Ariana noin. Tämä on mittinä noppuun. Siis on oma. Tämä tetsi on puneen raukaa. Niin tämä. Eikä jos simemme jossain kiekse. Tämä on mono ja ratspuu. Ja se. Ja. Katsingin channel pitautaan ja loppesippu. Sakin ngọc thì đó. Ini nghe sọc. Đấy. Usuin một cái sự đó mà. Chỉ là này kinh tìm một tập tốt. Vì gì nhỉ? Sự đó. Đấy. Ida ni nada. Sa midnane siya. Sisimiuni nanganyaktasi mamannasset. Sumut. Hei. Sisäpäin. Pisifimmut, pisineerappit, immakarimmit, pisifimmut, pisikkiatturappit. Pisikkiatturappit. Ei siitä pajuk. Ihana. Pekka. Sotaan nyt se meni kysyn kiinga minä. Sotaan sinä minä pisik. Kia Angus. Akikin muskaisasti. Hello. Tekus. Ariana saappariput. Ei, kun mun kattonnut. Attu. Isikki vittu tuppiin. Kun sano. Kun ulluin massiitsiin sattanut. Ai. En mut kummus. Mä oon hyvin ja kengiä. Niin. Kieni vaihtin. Ai dok. Aiko on kum koffia ringit iman nangit tu. Ja puppungut. Akia. Trivi akia ada nato. Kiengikko masune. Tusiani tekus.